Okei, ja se on taas terveeksi kaikille. Se on Jonni Kuaje täällä taas terve. Ja nytten mie ei vittu ihan oikeesti. Nyt saamari. Vittu. Mie en kerro teille, koska se on kaikista älyllintä. Se kun työ oikeesti otatte jonkun esim. Kahvikupin, niin kattokaa nytte. Tää on ihan täynnä vittu banaanikärpäsiä. Mä en tiedä mistä noi saamarin ärsykkeet tulee. Mut joo, siis mä päätin tällaisen 4K-kameran tosiaan hankkia. Miepä näytän teille peilistä, miltä tämä kamera näyttää. Tältä. Tämä on tosiaan 4K-kamera. Think about that, my fellas. And yeah, I am gonna simply start recording these videos about this instant. Ja mä tuun tästä lähtien sanomaan. Tämä peli, mikä minulla tässä juuri pyörii. Siitä tulee videota YouTubeen. Samoin kuten tämäkin video, niin myös tuokin video. Ja siellä on jo yksi My Day-video nimittäin tulee jossakin vaiheessa YouTubeen, mutta siinä saattaa kestää, koska minun piti hakea se hemmetin kuppi. Tässä on ainakin akku hyvä, kun mä sen eilen latasin ja se on koko päivän ollut tosiaan käytössä. Ja olen ollut aivan täysin tyytyväinen siihen. Odottakaapas hetkinen. No niin, nyt minä voin jatkaa tätä videota. Joo, elikkä olen nyt miettinyt, että minä taas alkaisin tekemään aktiivisesti taas hetken aikaa taas videoita. Ja joo, mä joudun tällä paskanjauhajalla tosiaan nämä videot ottamaan tuohon pöytäkoneelle, koska muuten siinä ei ole sitä multi-USB-adapterihommaa, ja sitähän on aivan hemmetin ilkeä lähteä millään tavalla lähettämään, kun siihen ei saa sellaista laitetta, millä sen saisi niinku nostettua tai mitään. Mutta tässä telineessä on yksi huono puoli. Työ varmaan näette tämän reunan tässä näin. Niin se reuna on se syy, että minkä takia mä joudun jättämään sen reunan ennen kuin mä keksin paremman kuvaustekniikan. Nyt kun se adapteri ei vaan menisi rikki, paljon tuossa puhelimessa on akkua. Sitä ei nyt näy. Mut joo, minä alan nyt sendaa näitä videoita tuohon minun tikulle. Ja sit varmaan jatkan ton Neighborvillen pelaamista tossa varmaan ehkä. Et saa noita leveleitä ylöspäin. Kun en tosiaan ole nyt sitä siis hetkeen pelannut. Ja on vaan supporteilla pelannut, niin vois välillä pelaa damakea. Mut joo, se oli Jonni Kuaje taas. Ja se on moi!